oikein hyvää päivää, erityisesti sinulle, jolla juuri tällä hetkellä ei ole ihan hirveä kiire ja arvostat sitä, että asioita pohditaan hieman syvällisemmin ja rauhallisemmin ja annetaan aikaa oppimiselle. Tämän päivän aihe liittyykin oppimiseen. Mulla oli ajatus puhua tänään itsensä johtamisesta, palautumisesta näin juhlakauden jälkeen, mutta tuossa aamupalalla törmäsin jälleen kerran LinkedInissä keskusteluun, jossa pohdittiin, että mentorointia vai coachingia vai millaista oppimista olisi hakemassa itselleni. Ajattelin sitten tämänkertaisen videon tehdä tähän liittyen, kun se nyt on tullut aika usein tässä viimeisten kuukausien kautta vastaan ja lahjakkaasti sieltä yleensä se työnohjaus jo pelkästään vaihtoehtona unohtuu pois. Mutta lähestäänpäs tätä asiaa Arikosken Juhan tekemän kaavion kautta. Tähän Juha on listannut aika lailla kattavasti erilaiset koulutusvaihtoehdot yksilön kehittymiselle, lähtien ihan työn opastuksesta, päätyä sitten psykoterapiaan ja paljon täällä on rinnakkaisia asioita, niin kuin coaching tai valmennus. Mutta työohjaus jopa joskus sekoitetaan tuohon työn opastukseen, eli asiaan, jota esimerkiksi uusille työntekijöille tehdään, kun he tulee työpaikalle ja kerrotaan, että miten täällä on tarkoitus töitä tehdä ja opastaa varsinaisesti jonkun laitteen tai ohjelmiston käyttöä. Koulutus nyt voi olla ihan muodollista koulutusta, ei siihen sen enempää. Sitten on erilaiset konsultaatiot, jossa keskitytään johonkin tiettyyn osa-alueeseen, vaikkapa Lean-prosessin kouluttaminen on mun mielestä aika selkeästi tuohon kategoriaan kuuluvaa. Sitten coaching-valmennus, no eri kielellä sama asia. Näin niin kuin minun näkökulmasta en enää muista, toiko Juha tuossa jotakin vivahteita esille, kun hän tätä kävi läpi tuossa meidän työnohjauskoulutuksessa. Oli muuten hieno koulutus ja ilmeisesti ainakin tällä erää Juhan viimeiseksi koulutuksessa, jossa koulutetaan työohjaajia. Kiitoksia vaan Juhalle niistä kahdesta vuodesta. Mutta sitten varsinaiseen aiheeseen, mikä tässä on puhuttanut viime aikoina, eli coachingia vai mentorointia vai työohjausta. Ja mikä oikeastaan kaikkiin niihin liittyy, niin on ihmisen kasvun prosessi. Katsotaan sitä oikeastaan tuon Kolbin kalvon kautta oppimisen kehästä. Ja jos ajatellaan, jossa keskustelussa oli, että no eikö se nyt ole ihan riittävä, että katsotaan vaikka YouTubesta joku koulutusvideo. Kyllä, se voi olla riittävä ihmisen muutokselle, mutta se vaatii ihmiseltä itseltään aika paljon, koska yleensä silloin saadaan vaikutettua vain tämä tiedostaminen, eli joku uusi asia, jonka kohtaat, niin se voi tuntua, että tämähän on hyvä juttu, mutta varsinkin sellaisella tykityksellä, mitä niitä nykypäivänä paljon tulee, niin et sä enää huomenna edes muista, että mitä sä eilen katsoit. Sä oot katsonut ehkä 10 videota viikon aikana, kaikissa on ollut joku hieno pointti, hyvä juttu, mutta se arki vie mukanaan ja ne jää sitten sinne tiedostamisen tasolle, ei muuta oikeasti sun käytäntöä, vaan vaaditaan se prosessi. Ja varsinkin työnohjauksessa, mutta riippuen tietysti mentorista, coachista, niin uskon, että ja omankin kokemuksen mukaan, niin tottahan toki sielläkin lähdetään sitten syvällisemmin työstämään niitä asioita. Varmaan niin kuin näistä kolmesta, niin työohjauksessa kaikkein vahviten on paikalla reflektio, eli pyritään tunnistamaan niitä ilmiöitä omasta käyttäytymisestä ja pohtimaan, että miksi se esimerkiksi joku johtamisen käyttäytyminen niin on eri tilanteissa minulla sitten sellaista kuin on. Ja siitä ihmiselle syntyy syvällisempi ymmärrys
käsittäminen, mitä tämä juuri tarkoittaa minun kohdalla, ja alkaa jopa tapahtua sitä oppimista. Ja kun on tapahtunut sitten oppimista, niin sitten vaan testaamaan ja kokeilemaan jotakin uutta tapaa toimia, uutta tapaa ajatella. Ja eihän se nyt ole niin, että se välttämättä on hyvä tapa sinulle tai sinun työyhteisölle tai asiakkaalle, vaan jälleen on paikka tsekata sitten, että oliko tämä hyvä tapa, onko tämä sellainen, mitä mä haluan jatkossakin toimia ja voinko mä siihen sitoutua. Ja tämä kehä tietysti pyörii jatkuvasti ja molempiin suuntiin. Se voi olla jonkin asian kohdalla mennä läpi muutamassa minuutissa, jonkun asian kohdalla se vaatii useita vuosia. Mutta tärkeää ymmärtää, että pelkästään se jonkun asian tiedostaminen ei vielä oikeasti muuta yhtään mitään. Jos nyt sitten vielä palataan näihin itsensä kehittämisen eri vaihtoehtoihin, niin yleistäen, vahvasti yleistäen, niin mentorointi on kai kuitenkin enemmän sitä kokeneemman osaamisen ja kokemuksen siirtämistä sille ammatillisesti nuoremmalle henkilölle. Ehkä painottuu siihen osa-alueeseen. Coachingissa on vahvasti läsnä jokin tavoite. Siinä on ehkä sille prosessille selkeämpi agenda ja tavoite, missä tulee kehitystä tapahtua. Ja ehkä se vielä painottuu enemmän business coachingin ainakin siihen, että se tavoitteet tulisi saavuttaa hyvinkin paljon nopeammassa aikataulussa kuin esimerkiksi työnohjauksessa. Jo koulutuskin sen varmaankin jollain tavalla kertoo. Tämmöinen business coach-koulutus tyypillisesti näyttäisi kestävän 1,5 vuotta alle. Ja sertifioitu työohjaajakoulutus minimissään pitää kestää 2 vuotta, jotta hyväksytään sitten Suomen työohjaajat ry työnohjaajaksi, koska siinä painottuu niin vahvasti se prosessi, jonka kehittyminen vaatii. Ja työohjaus on tuolla kaikkein alimmaisena. Mä uskallan väittää, että siihen on ehkä myös suurin kynnys ihmisillä lähteä jostain syystä. On paljon seksikkäämpää ja hienompaa sanoa olevansa business coachingissa, tavoittelevansa jotakin kuin työnohjauksessa, jossa pohditaan sitä omaa minää ja omaa käyttäytymistä, toimintaa. Varmaan näissä, jos nämä laitetaan tähän järjestykseen, että mentorointi, coaching ja työnohjaus, niin kaikkein valmiimpia vastauksia saa sieltä mentoroinnista. Kun taas työnohjauksessa, vaikka työnohjaajalla olisi jokin hyväkin ratkaisu annettavaksi, niin hän todennäköisesti sitä ei anna. Ei anna sitä valmista kalaa, vaan pyrkii opettaa ihmisen kalastamaan sen kalan. Toki näin voi olla coachingissa ja mentoroinnissakin, mutta vahviten se tulee esille työnohjauksessa, jossa itse ainakin ajattelen niin, että hyvä työohjaaja on hidas, laiska ja tyhmä. Eli kun ei anna valmiita vastauksia, niin todennäköisesti se oppiminen on paljon syvällisempää ja se oppikin on paljon parempaa, kun todennäköisesti se ihminen keksii paljon, lopulta kuitenkin paljon, paljon fiksummat vastaukset niihin omiin ongelmiinsa. Ja miksi tällaisia ohjauksellisia menetelmiä yleensä käytetään, niin on tutkittu, että ne on selkeästi yhteydessä yritysten kannattavuuteen. Ja tässä tapauksessa
Vappujärvisen tutkimuksessa sijoitetun pääoman tuottoon. No tässä vielä se keskeisin ajatus ehkä työohjauksesta. Se on kokemuksellisen oppimisen muoto, jossa pyritään kehittämään reflektiivisempää suhdetta omaan työhön, yhteisöön ja johtajuuteen, tavoitteena ammatillinen kasvu. Mä pidän itseä työn ohjaajana tai valmentajana tai mentorina kaikkien on tälläkin hetkellä käynnissä, niin matkalla saattajana, ja se ehkä tulee tuolta Lindqvistin Matin kirjasta Auttajan varjo, joka kertoo pahouden ja haavoittuvuuden ongelmasta ihmistyöetiikassa. Eli hänen ajatuksen mukaisesti kaikille meille, jotka teemme auttamistyötä, meitä seuraa jonkinlainen varjo. Me parannamme jollakin tavalla itseämme, ja tämä oli yksi keskeinen teema esimerkiksi työnohjauskoulutuksessa pohtia, että mikä se minun oma varjo on, ja minusta se lähti aika hyvin se pohdinta liikkeelle siitä, että tuli miettiä, milloin on ollut ensimmäinen hetki, jolloin on tullut mieleen, että voisi työkseen tehdä ihmisten auttamista. Ja kyllä se jonnekin sinne oman elämän kipeisiin hetkiin osuu sieltä toipumiseen. Ja väitän, että kaikilla meillä on aina läsnä jonkinlainen tarve parantaa itseään siinä auttamistyössä. Mutta se ei sitä tarkoita, että se olisi ristiriidassa sitten sen autettavan tai sparrattavan ihmisen tavoitteiden kanssa, eikä missään nimessä saa ollakaan. Ja siksi on hyvä, että koulutetut työnohjaajat tai mentorit, valmentajat, olisi jokainen pohtinut itse sen oman varjonsa, pysähtyisi reflektoimaan sitä, miten se vaikuttaa sen oman työn tekemiseen, ja kääntäisi sen aina asiakkaan eduksi. Mutta niin, jos tähän loppuun vielä Lindqvistin Matin ajatuksia siteeraan. Hän ajattelee asian niin, että jokaisen meidän elämä on hieno tarina, jonka käsikirjoittaja me itse olemme. Jokaisessa elämämme tarinassa esiintyy suuri joukko muita ihmisiä, joilla jokaisella on oma roolinsa. Jokainen tarinan ihminen vaikuttaa siihen, millainen juoni tarinaa syntyy. Mutta käsikirjoittajina me itse olemme suuressa vastuussa siitä, minkä tyylilajin tarinaa elämästämme haluamme kirjoittaa. Draamaa, tragediaa, komediaa tai vaikkapa kauhua. Somevirtojakin välillä seuraa, niin tuntuu käsittämättömältä, kuinka jotkut ihmiset haluaa koko ajan kirjoittaa ja elää kauhutarinaa, mutta se on ehkä heidän valinta, toivottavasti kuitenkin niin, että se on mietitty valinta. Mutta ainahan sinne tarinaan hyppää, meidän jokaisen elämän tarinaan hyppää kirjoittamattomia ihmisiä ja tapahtumia, ja ne saattaa muuttaa sitä käsikirjoitusta erittäin merkittävästi. Ja niin coachit, työohjaajat, mentoritkin on juurikin tällaisia ehkäpä kirjoittamattomia sivuroolin näyttelijöitä, ja kun nyt miettii, että minkälaisen matkalla saattajan sivuroolin näyttelijän haluan oman elämääni, niin on tosiaankin hyvä pysähtyä miettimään, että minkälaiseen rooliin ja minkä tyylisuunnan käsikirjoitusta haluaa omasta elämästään kirjoittaa. Erilaiset auttajat saattaa korjata tarinan lavastusta, kyseenalaistaa ehkä käsikirjoitusta ja ehdottaa näkökulmia seuraaviin lukuihin, jotta tarina säilyisi mielenkiintoisena ja etenisi sujuvasti. Joskus auttaja saattaa solmia eri tarinoiden langanpäitä toisiinsa
niin että syntyy tarusto, jonka kautta kaikki katsomossa istuvatkin pääsevät näyttämölle merkittävän roolin. No niin, en tiedä, selvensikö vai sotkiko edellä oleva kuvaus nyt sitä, mitä eri auttamisen muodot ovat, mutta toivottavasti se lisäisi jotakin ajattelua sinussa. Ja tärkeintä kuitenkin ehkä on ymmärtää ja hyväksyä se, että yksin ei tarvitse selviytyä ja eikä se varmasti parasta lopputulosta tuotakaan. Vaan kannattaa käyttää auttajia ja tärkeintä on ehkä se persona kuitenkin. Lahjakkaasti nuo eri tyylit menee sekaisin riippuen aina tilanteesta ja asiakkaasta ja niin se mun mielestä pitää ollakin. Ja tärkeintä, että on ihminen tukenasi, josta koet, että sinulle on hyötyä. Itse olen käyttänyt niin työohjausta, tänään meidän jonkunlaiseen myyntikoulutus. Ihan kovilla odotuksilla Petri Fagerströmin koulutukseen. Ajattelen, että se on kuitenkin enemmän koulutus kuin prosessi. Odotan saavani häneltä tiettyyn ongelmaan, tietyn ratkaisun ja kuvittelen, että se on se, mitä siihen ongelmaan tällä hetkellä tarvitsen. Sitten mulla on käynnissä tällainen YYA-yrityksen yletön arvonnousu, Sarasvuon Jarin yritysvalmennusta, ainakin valmennuksena mainostettu kurssi. Siitä on nyt ensimmäisen jakson käynyt. Ehkä tällä hetkellä vielä fiilis, että se on enemmän koulutusta kuin valmennusta. Virtuaalisesti toteutettu konsepti, niin se on vaikea olla vuoropuhelua oikeasti, vaan enemmän mennään sitten sinne koulutukseen. Mutta sekään ei tarkoita sitä, etteikö se voisi sisältää minulle prosessin. Se vaan vaatii minulta enemmän, että mä lähden käynnistämään. Ja sitä Sarasvuokin tuossa korostaa, että se työ on tehtävä itse, mutta jos sitä prosessin merkitystä ei ymmärrä, niin se voi jäädä tekemättä ja silloin tavoitteet jää saavuttamatta. Mutta oikein hyvää vuoden alkua ja palaamme jälleen ensi torstaina ja silloin todennäköisesti on se tämän viikon aihe, eli palautuminen ja itsensä johtaminen First Beat-mittauksen näkökulmasta. Palaa, moro!